Hei, Lord Satan. Mä poltin tän kirkon nyt vissiin vahingossa. Poltit kirkon vahingossa? Joo. Tää palaa tää kirkko. Hei, Lord Satan. Sisko tahtoisi jäädä, mutta moottoritie on kumma. Sä olet mulle peräreikää. Toi oli paskaa. Niin paska peli se on. Mulla toi, mikä tää nyt on? Siis pitäis olla tuota staminaa enemmän vai mikä toi on toi, että jaksaa rollia kieri enemmän? Joo. Jep, saako se äänä vai mentimä? Paras. Mä veikkaan, että lähin raha-apu löytyy sieltä persereijästä. Pois sieltä persereijältä. Paro! Vittu, tää on kyllä komea näköinen. Joo, siis tää kolmannen pitäis olla näistä helppoa. Hei, Stelor Satan. Paskin peli ikinä. Paskaa, paskaa, paskaa. Vittu, pelkkää paskaa.